Kolmas itsenäisyystaistelu, 100-vuotiaan kansakunnan valinnan paikka. Kuuntele äänikirjaa. Tässä luvussa puhun rahasta, sen valtiaista, rahanomistajista ja valtarakenteista. Viides luku, rahan ja sen omistajien valtarakenteista. Kaiken takana on raha. Kuka sen omistaa? Tämän päivän maailmassa raha on suurimmaksi osaksi vain elektronisia merkintöjä pankkien tietojärjestelmissä. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF arvioi koko maailman bruttokansantuotteen olleen vuonna 2010 peräti 57 843 miljardia Yhdysvaltain dollaria. Tällöin maailmassa olisi ollut liikkeellä käteistä 2,9–5,7 biljoonaa, eli miljoona miljoonaa Yhdysvaltain dollaria. Samana aikana oli käsin kosketeltavaa rahaa euroissa noin 829 miljardia, siis seteleitä tai kolikoita. Yhdysvaltain dollareita oli kierrossa noin 890 miljardin arvosta seteleinä, 6% maan BKT:stä. Raha on siis siirtynyt bittivirraksi. Suomessa oli vuoden 2009 loppuun mennessä laskettu liikkeelle euroseteleitä 9,4 miljardia euroa ja kolikoita noin 500 000, noin 5,8% vuotuisesta kansantuotteesta. Suomen Pankin liikkeelle laskemien eurosetelien arvo kautta kappalemäärä 31.12.2013 oli 12,2 miljardia euroa kautta 288,3 miljoonaa kappaletta. Raha on aina velkaa. Rahaa, joka syntyy markkinoilla perinteisen lainan kysynnän myötä, kutsutaan myös endogeeniseksi rahaksi. Sen vastakohta on eksogeeninen raha, joka syntyy markkinoiden ulkopuolella, kun keskuspankki laskee sitä liikkeelle. Me elämme edelleen luulossa, että raha on varallisuutta, vaikka sitä voidaan painaa mielin määrin. Miten sitten on mahdollista, että tätä varallisuutta voidaan tuottaa pelkästään tekemällä merkintöjä finanssilaitoksen tietojärjestelmissä? No, euro, randi, punta, kruunu, rupla, dollari, huon tai jeni on toki jonkun varallisuutta, mutta samalla se on myös jonkun muun velkaa. Kun lisätään yhden varoja ja toisen velkoja, ei yhteenlaskettu verollisuus, varallisuus, nettovarallisuus muutu miksikään. Kun pankki myöntää lainaa, sekä sen velat että saamiset kasvavat. Eli sinun taskussasi olevat eurot ovat keskuspankin velkaa rahanomistajalle, siis sinulle. Pankissa oleva talletuksesi on puolestaan pankin velkaa sinulle, asiakkaalle. Takaisinmaksuhetkellä sekä velat että saamiset pyyhitään pois pankin kirjanpidosta. Näiden velkojen lisääntyminen on rahan määrän lisääntymistä. Tämä keskuspankkirahan arvo perustuu itse asiassa enää vain vanhaan tapaan ja yleiseen luottamukseen. Keskuspankit, kuten Federal Reserve tai Euroopan keskuspankki, eivät ole pelkästään passiivisia velallisia, vaan ne tekevät erittäin vaikuttavaa rahapolitiikkaa nyt tällä hetkellä juuri seteleitä painamalla täällä Euroopassa. Muuttamalla ohjauskorkoa, jolla ne luotottavat liikepankkeja, tai käymällä kauppaa johdannais-, valuutta- tai arvopaperimarkkinoilla, keskuspankit vaikuttavat pankkijärjestelmässä muodostuvan rahan määrään. Vaikeita asioita, mutta olkaa mukana sitkeä. Pankkien joutuessa luomiensa rahoitusinstrumenttien pääasiassa velkojen paketoinnin
ja eteenpäin myymisen vuoksi usein taas vaikeuksiin ja nyt viimeksi vuonna 2007 ovat keskuspankit antaneet niille hurjasti erittäin halpaa rahaa pelastaakseen pankit. Pankit ovat tätä lähes ilmaista rahaa edelleen myydessään tienanneet suuria summia arvopaperi- ja ennen kaikkea valtioiden joukkovelkakirjamarkkinoilla. Siis valtioiden velkakirjoilla. Sekään ei velkaiseen pankkimaailmaan ole tehonnut. Euroopan pankit horjuvat Saksassa, Italiassa, Portugalissa, Irlannissa ja Kreikassa yhä vain vielä tänäänkin, vaikka ruumiin valvojaisia on vietetty tuhansilla miljardeilla euroilla. Yhdysvaltain keskuspankki alkoi jo Alan Greenspanin kaudella, joka päättyi vuonna 2007, ajatella, että pankin tulee itse luoda rahaa rajattomasti lainattavaksi markkinoiden vahvistamiseksi. Miksi? Rahan lisääminen ei tuo lainkaan uutta nettovarallisuutta maailmaan. Rahan luomisella voi kuitenkin olla monenlaisia vaikutuksia. Pahin on taloudellinen täydellinen romahdus suuren kuplan puhjetessa. Rahamäärän kasvattamisen seurauksista on myöskin eroja eri talouskoulukuntien välillä. Greenspan oli finanssikriisin jälkeen tilanteessa, jossa hänen oli pakko myöntää olleensa väärässä. Kuitenkin EKP:llä on oma vuosien 2015-2017 aikana menossa ainakin 1500 miljardin euron kokeilunsa setelin painamisessa. Ja siinä Suomen Pankki on osaltamme osallisena. Aikamme kohtalokas kysymys onkin, voidaanko rahaa lisäämällä välillisesti myös edistää tuotantoa ja työllisyyttä, vai seuraako rahamäärän kasvusta pelkkä inflaatio, jopa pelättävä hyperinflaatio, jolloin raha menettää arvoaan? Paavo Haavikko, kirjailija, akateemikko, kirjoitti ankaraan sävyyn 1990-luvun lamassa Iltalehden kolumneissaan rahanomistajista. Hän tarkoitti rahanomistajilla niitä ihmisiä, joille on siunaantunut perittyä vanhaa rahaa ilman omaa ponnistusta, mutta ennen kaikkea uutta rahaeliittiä, jonka varallisuus oli syntynyt silloin vielä uudessa ilmiössä, kasinotaloudessa. Haavikko kirjoitti, taloudessa on vain yksi ainoa tärkeä asia, pääoma. Kun pääoma on käytetty loppuun, mitään muuta ei enää ole. Moni yritys on nyt käyttänyt loppuun 100 vuoden aikana kerätyn pääomansa. Pahinta on se, ettei edes ymmärretä, mitä on tullut tehdeksi, kirjoitti Haavikko edellisen laman 1990-luvulla aikaan ja jatkoi. Muuttuvissa olosuhteissa tarvitaan aikaa ja rahaa, jotka ovat sama asia. Niin kauan kuin on rahaa, on aikaa. Kun on rahat loppu, aika on loppu. Haavikko sanoi tämän siis jo noin 25 vuotta sitten. Hän tiesi, mitä tuleman piti. Nyt voimme vain arvioida, mikä on ajan ja pääoman suhde. Keväällä 2015 suomalaiset pörssiyhtiöt jakoivat isänmaan huutaessa kehitysrahaa uuden synnyttämiseksi ja yritykset pääomaa investointeihin. 80% voitostaan osakkailleen. Niin oli käynyt edellisenä ja tapahtui seuraavana vuonnakin 2016. Raha ja sen omistajat hallitsevat maailmaa. Siksi koko ajan kohkataan siitä, mitä markkinat ajattelevat. Ihan kuin markkinat olisivat elävä olento, joka on vaisu, piristynyt tai alakuloinen. Kuin elävä oli. Luokamme vielä tässä teoksen alustuksessa kuva rahan luonteesta ja sen vallasta. Ensimmäinen huomio, rahan vapaus. Elämme vapaa markkinatalouden vallitsemassa maailmassa,
uskoen sen olevan paras, ainoa mahdollinen ja oikea järjestely. Poliittiset vallanvaihdokset eivät tähän oppiin vaikuta. Markkinaoppi on ihan sama, oli vallassa sitten Ahon, Lipposen, Vanhasen, Kataisen, Stubbin tai Sipilän hallitus. Vapaus hankittiin vallassa oleville uusliberaaleille viimeisen 50 vuoden aikana purkamalla rahoituslaitosten sidokset reaalisuureisiin, kuten kultaan 1973, ja vapauttamalla lainausmerkeissä pankkien toiminta, poistamalla niiden valvonta, ensin Yhdysvalloissa ja sitten muualla. Suomi mukaan lukien. Sitten vapautettiin rahat tulleista ja rahanliikkeiden esteistä ja verovalvonnasta. Kaiken tuloksena kaikki keskittyi. Finanssijätit, tilintarkastusjätit, arviointijätit ja konsulttijätit kietoutuivat maailmassa yhden maan monopoleiksi, jättiläisiksi. Ne arvioivat toisiaan ja kansallisvaltioita kuin virallinen taho, vaikka ne ovat yksityisiä firmoja kaikki tyynni. Yhdysvaltain keskuspankki ja Federal Reserveä myöten. Toinen huomio. Se koskee rahan organisaatiota. Tässä kehityksessä maailma on järjestäytynyt alueellisiksi, taloudellisiksi konserneiksi. Pohjois-Amerikan, Kiinan, Euroopan, Japanin, Intian sekä muun Aasian, latinalaisen Amerikan ja nyt jo Afrikankin konsernien pyrkiessä mahdollisimman suureen palaan globaalin talouden kakusta. Tätä kehitystä vastaan Yhdysvallat pyrki luomaan vapaakauppaliiton Tyynellemerelle ja luo Euroopan kanssa TTIP-sopimusta valkoisen linnakkeen suojaksi, siis samaan standardiin myös Kanadan, Japanin ja Australian kanssa. Pyrkimys törmäsi kuitenkin Donald Trumpiin, nyt Tyynellemeren kauppaliitto on nurin ja TTIPistä ei kukaan puhu. Ollaan siirtymässä kohti protektionismia, joka myllertää maailmamme toisenlaiseksi. Mutta markkinataloudessa kilpailu on kuitenkin vääristynyt finanssikonsernien muututtua kartelleiksi, rahan tavarataloiksi, eli rahan yhteenliittymiksi ja luisuttua todellisuudessa harvojen käsiin. Tätä ei muuta Trump eikä mikään valta. Rahaa luovat finanssilaitokset ovat puolestaan pääomistajia niissä 120 yrityksessä, jotka hallitsevat 4/5 koko maailman kaupasta. Koko maailmasta on siten syntynyt yhtenäinen markkinapaikka, jossa valtaa pitää suuri trusti, eli pienen ryhmän valvonnassa oleva yhteenliittymä. Kansallisvaltioita kootaan näihin maanosakohtaisiin taloudellisiin konserneihin, yhteenliittymiin, joiden sisällä yksi taloudellinen kansallisvaltioyksikkö pyrkii johtavaan asemaan. Ne ovat globaalipyrkijä Yhdysvallat ja maanosaiset hegemoniapyrkijät Kiina, Saksa, Brasilia ja Etelä-Afrikka. Kolmas pointtini, rahan missio. Alueelliset konsernit ovat maailmantaloudessa lopulta alistettu finanssikartellia johtavalle trustille, joka on talouden vapaudessa luonut hallintajärjestelmän, säännöt, valvonnan ja arviointimallin, jota se itse sääntelee. Sitä tukee mielialavaikuttamisen sekä debilisoiva hölynpöly sirkushuviturrutus, että ohjaavat globaalit viestintäkoneistot, joilla maailman ihmisten mieltä yhtenäistetään, turrutetaan ja ohjataan haluttuun kulutussuuntaan. Tälläkin alueella toimii trustin hallitsema kartellien joukko, tietotekniikan ja sovellutusten jakelun kartelli, Apple Microsoft, viestinnän uutiskartelli, AP Fox, Reuters, Bloomberg, CNN, yhteisöhallinnan, tietämyksen jaon ja tiedustelun ennessään Yhdysvaltain verkkotiedustelun palvelukartelli, Google, YouTube, Twitter, Android tai Facebook, WhatsApp siihen liitettynä.
Näille trustin vallankäyttövälineille on reaalista vastapainoa vain Kiinassa ja Venäjällä, jossa valtiotrusti luo vastavoimaa suuren väestömäärän tai keskusjohtoisuuden avulla ja vuoksi. Me pilkkaamme ja kauhistelemme ryssien trollausta ja Kiinan sensuuria, mutta emme näe yksisilmäisinä, mitä olohuoneessamme tapahtuu länsiauringossa. Ehkä Donald Trump opettaa meidät heräämään ja näkemään. Trustin valta ulottuu myös jokapäiväiseen leipäämme. Globaalilla tasolla megaluokan ylikansalliset yritykset hallitsevat yli 40% kahvimarkkinoista, 8 yhtiötä koko kaakaon ja kookoksen tuotantoa, 7 yritystä 85% teen tuotannosta, 5 yritystä 3/4 banaanikaupasta, 6 suurinta yhtiötä hallitsee 2/3 sokerin maailmankaupasta. Megayhtiöiden tiukka ote globaalista ruokaketjusta antaa niille valtavan vaikutusvallan suurostajana, jolloin ne pääsevät kontrolloimaan koko jakeluketjua ja siten määrittämään hinnat. Ne määräävät myös tuottajamaita ja niissä maksettuja alipalkkioita. Niiden kanssa ei käydä tuponeuvotteluja. Asia ei ole mikään työmarkkinoille pikkujuttu, sillä 70% maailman ruoasta tuotetaan noin 500 miljoonan pienviljelijän toimesta maailmalla, jossa samaan aikaan vallitsee nälkä. Kuten havaitsemme, on trustin se luoman kartellin, joka tosiasiassa ohjaa ja hallitsee territoriaalisia konserneja, pääoma ja päämaja Yhdysvalloissa. Se on olennaista, koska trusti tarvitsee turvaavan väkivaltakoneistonsa ylläpitoon poliisivoimat, johon kykenee globaalisti vain US Army, Yhdysvaltain sotilasvoima. Maailman talousjärjestyksen valvoja katsoo tarvitsevansa myös globaalin salaisen poliisin urkkimaan toisinajattelijoita ja varastamaan kilpailijoiden keksinnöt. Nykyajassa CIA ja ennen kaikkea nettivakoilija NSA ja A sekä sen vasallit Google, Microsoft, Facebook ynnä muut ovat ainoat, jotka tähän kykenevät. Eurooppa putesi digitaaliokilpailussa kelkasta. Suunnitelmaan kuuluu myös ulkoinen vihollinen, terroristi, jonka pelossa voidaan perustella kaikki trustin omat laittomuudet, lennokkien avulla tehtävät murhat, hyökkäykset toisiin maihin ilman hallitusten lupaa, liittolaismaiden johtajien salakuuntelu ja maahan pääsykielot. Väestötasapainon muuttuessa Intian, Kiinan, Brasilian ja Afrikan noustessa ja Venäjän taas ryppyillessä on trustin oman heimon valkoisten voima heikentymässä. Siksi voimia kootaan tämän fuusion kautta Yhdysvaltain pääkonttorin halutessa alistaa yhteenliittämänsä kartellinsa jo Kanadan Tyynenmeren valtioita sekä pian vanhentuneen Euroopan konserni. Kunnes tuli Trump ja kaikki muuttui, vai muuttuiko? No, kukaan ei kysy enää sen TTIPin perään mitään. Hoitaako Bryssel vai hoitaako Trump? Kukaan ei syntisen Kreikan otsikkorumbassa kesällä 2015 liian kiinnittänyt mediassa ja eduskunnassa huomioita samaan aikaan julistettuun poliittiseen ja talousliittovaltiohankkeeseen, jossa Euroopan 5 presidenttiä, johtavat virkamiehet Euroopan eri organisaatioiden johdossa, ehdottivat euron kautta tapahtuvaa ylikansallista finanssiliittoa, lainausmerkki, jossa ne jakavat pysyvästi rahapolitiikkaa koskevan päätösvaltansa muiden euroalueiden maiden kanssa, sitaatti päättyy. Tuloksena on vuoden 2025 mennessä talousunioni, jossa luodaan reitti julkiselle riskijaolle euromaiden kesken ja viedään kansallinen taloudenpito Brysseliin. EU-johtajat Jean-Claude Juncker ja Donald Tusk
euron Jerome Dijsselbloem, EKP Mario Draghi ja Euroopan parlamentin Martin Schulz esittivät talousunionin syventämistä heinäkuun alusta 2015 alkaneen toimenpiteiden, jotka ovat edenneet koko ajan. He sanoivat, maailma katsoo meihin ja sen täytyy tietää, mihin olemme menossa, Junckerin suulla. Hanke sai alkunsa jo vuonna 2012, vahvistettiin toimeksiannoksi huippukokouksessa lokakuussa 2014 ja sitten vahvistettiin kolmiportaisena suunnitelmana. Tämä oli vuoden 2015 eurooppalainen todellinen päähanke, jolloin samalla käynnissä ollut Kreikka-ilveily antui vain harkitun lume- ja sumuveroon. Sirkushuvia otsikoissa, rahaliittovaltiokabineteissa oli pelin henki. Taas yksi pala paikalleen Euroopan liittovaltiopalapelissä. Mitään ei muutettu suunnitelmassa, vaikka Britannia lähti euroon. Venäjä on huomannut pudonneensa kokonaan trustin ulkopuolelle. Siksi se ei vain puolusta ja valtaa etupiiriään, vaan pyrkii myös laajentamaan sitä Aasiaan ja etelään, luomalla kylmän sodan kautta vastaryhmää, koska paluu kylmän sodan rintamalinjoihin on sille luontevaa. Suojan ideologia on historiassa opittua ja hyödyllistä pitkässä juoksussa, kun talouden valta siirtyy väkirikkaille, Brasilia, Intia, Kiina, Brasilia, Indonesia, Kiina maille. Tämä on kaikissa ilmansuunnissa vapautta, joka meni muilta, mutta jonka harva sai, mihin vai. Seuraava pointtini on rahan liittyvä huijaus, rahan huijaus. Kaikista maailman rahasta 97% on velkaa, pelkkiä numeroita talouden virtuaaliavaruudessa. Itse asiassa menossa on valtava pyramiidihuijaus, jossa pankit ovat päässeet itse luomaan rahaa lainatessaan sitä ilmaiseksi keskuspankista ja myydessään sitä rahan eteenpäin valtioon. Näin ei pitäisi olla. Oikeus rahan luomiseen pitäisi olla valtion omalla keskuspankilla. Suomessa tätä oikeutta ei ole enää. Se on ylennetty Euroopan keskuspankille. Valtioiden tulisi velkaantua vain omalle keskuspankilleen, ei markkinoille. Pankkien pitää vastata tappioistaan itse. Vastuuhan on liiketoiminnassa omistajien, ei veronmaksajien. Niin oli tarkoitus pankkiunionissakin, mutta sitten Italia pyysi jo 6 kuukauden jälkeen ensimmäistä poikkeusta. Ja nähtäväksi jää, milloin se saa sen. Pyramidihuijaus perustuu siihen, että sijoittaja ei tunne sijoituskohdettaan, eli sijoituksen arvoa ei todellisuudessa tunne. Pyramidihuijauksessa harvat saavat supervoittoja, kun monet osallistuvat, veturi imee voitot ja Jere jarruvaunuissa menee kaikki. Kun edelliset sijoittavat saavat osinkonsa virtuaalikaupoistaan, kasvaa sijoituksen arvo, mikä taas houkuttelee uusia sijoittajia, kunnes suurimman hölmön teoria toteutuu. Eli jollekin jää luu käteen. Pyramidihuijaus siis toimii niin kauan, kun on sijoittajia. Lopulta löytyy tämä suurin hölmö, viimeinen sijoittaja, ja sitten koko järjestelmä romahtaa, jolloin noin ensimmäiset sijoittajista, ehkä 10, jää voitolle. Loput menettävät rahansa. Maapalloisessa velkarahajärjestelmässä pankit luovat rahan lainaamalla sen tyhjästä kirjanpitojärjestelyyn, jossa pankilla tarvitsee olla vain muutama prosentti reservissä lainan arvosta, 10-20%, jos sitäkään. Jos laina maksetaan takaisin, raha, kuten edellä kerroin,
häviää kierrosta. Koska pankit lainaavat rahaa perien korkoa, on seuraavan aina otettava suurempi laina edelliseen nähden, jotta edellinen laina voidaan maksaa takaisin. Tässä on syy tälle kuuluisalle kasvulle, taloudelliselle kasvulle, jota aina vaaditaan. Tarvitaan talouskasvua, jotta suurempi laina voidaan myöntää. Muuten syntyy luottotappioita. Maailman velkajärjestelmä, pyramiidirahajärjestelmä, tarvitsee sijoitusten sijaan yhä suurempia luottoja, jotta luottotappioita ei syntyisi. Vaikka talous kasvaa, seuraa velkamäärä perässä. Raha on tässä jättikuplassa nyt liikkeellä rajattomassa määrin, keskuspankkien jakaessa rahaa pankeille käytännössä ilman korkoa ja ihan ilmaiseksi. Se alkoi Amerikasta tällä kierroksella, jatkui Japanissa ja on nyt vallalla Euroopassa, joka sai viimein luvan painaa seteleitä sekin. Tämä johtaa kuplan puhkeamiseen, viimeistään lastemme aikana, koska saavutetaan ympäristön ja luonnonvarojen kantokyvyn rajat. Kun se ylitetään ja resurssipula estää kasvun, kaikki bittiraha häviää bittiavaruuteen ja jäljelle jäävät vain korot, jotka ovat kasaantuneet nettosaajille, eli noin korkeintaan kymmenekselle ihmisistä. Pankkien vakuutena toimiva omaisuus jää pankkien haltuun ja suurimmat hölmöt, 90–99% ihmisistä, eli nettomaksajat, jäävät ikuisiksi ajoiksi velkaorjiksi. Tätä romahdusta yritetään estää ja paikata Euroopan keskuspankkien velkakirjojen osto-ohjelmilla sekä Yhdysvalloissa setelirahoituksella ja valtioiden leikkauslistoilla. Mikään näistä toimista ei kuitenkaan kevennä velkataakkaa. Velkakirjaostot ja setelirahat aiheuttavat lopulta inflaation ja syövät ihmisten ostovoimaa ja velanmaksukykyä. Julkisen talouden leikkaukset syövät velkaa, mutta myös kierrossa olevan rahan määrää, jota täytyy sitten lisätä tasuusin setelin painajaisin. Sehän on täällä Euroopassakin koettu. Ja sitten itse pääasiaan, rahan valta. Vuonna 2008 alkanut talouslama ei ole muuttanut tätä ahneen tuhon logiikkaa. Maailma on todellisuudessa siirtynyt plutokratiaan. Tämä plutokratia on valtiomuoto, jossa valtion vallankäyttö on keskittynyt rikkaimmalle kansanosalle. Tuloerot ovat yleensä isoja plutokratiassa, tulonsiirtojen jäädessä pieniksi. Yhdysvalloissa 90% väestöstä on köyhtynyt tämän vuosituhannen aikana. Vuonna 2009 alkaneen talouden kohentumisen hedelmät ovat edelleen valuneet 95% osuudella varakkaimmalle prosentille. Vaikka pankit ovat Yhdysvalloissakin joutuneet peleistään jättikorvauksiin, ovat ne myös tienanneet pelkästään Yhdysvalloissa vuosien 2009-2014 aikana. Niiden voitto oli $503 miljardia, kertoo Wall Street Journal. Pankkien pelastamiseen on käytetty vuosina 2011 lähtien yli $4 000 miljardia veronmaksajien rahoja. Espanja on sijoittanut pankkitukeen enemmän kuin vuotuisen koulutus- ja terveysbudjettinsa, kertoo Roberto Savio. Maailman rikkaimmat 85 ihmistä hallitsevat suurempaa vaurautta kuin maailman köyhin puolisko, kertoi avustusjärjestö Oxfam tammikuussa 2014 julkaisema tutkimus. 2016 Oxfamin selvityksen rikkaus oli edelleen keskittynyt ja tieto täsmentynyt. Tarvittiin vain 62 maailman rikkaita omistamaan, sama kuin 35 miljardia vähävaraisinta ihmistä. Seuraavana vuonna heitä oli enää 8.
Rikkain prosentti omisti yhtä paljon kuin kaikki loput yhteensä. Heidän tulonsa olivat kasvaneet 46% vuosien 1988-2011 välillä, kun köyhimmät viidenneksen tulot olivat lähes ennallaan, vaikka sadat miljoonat olivatkaan nousseet köyhyydestä, kertoo YK. Rikkaimmalla 85 ihmisellä oli vuonna 2014 selvityksen mukaan omaisuutta yhteensä 740 miljardia euroa. Yhtä paljon omaisuutta on 3,5 miljardilla köyhimmällä ihmisellä yhteensä. Ja kuten tiedetään, Oxfamin luvut putosivat tästä niin, että 30 kautta tultiin 8 ihmiseen, jolla oli sama määrä kuin lopulla 99%. Eli 1% maailman rikkaimmista ihmisistä oli omaisuutta jo 65 kertaa niin paljon kuin maapallon väestön köyhimmällä puoliskolla. Maailmassa oli 2014 alussa 1426 ihmistä, joiden omaisuus ylitti 1 miljardin dollarin rajan. Heidän yhteisen omaisuutensa määrä oli 3900 miljardia euroa. Rikkaimman prosentin omaisuus on keskimäärin noin 2,3 miljoonaa euroa. Oxfamin tutkimus osoitti, että rikkaimman osan varallisuus kasvoi 44% kriisivuoden 2000 jälkeen 5 vuodessa 48%, ja vuonna 2017 osuus oli siis jo 50%. Oxfam huomautti, että varallisuuserojen räjähdysmäinen kasvu vaikeuttaa taistelua maailman köyhyyden poistamiseksi. Köyhyyskuilun syvyys on yksinkertaisesti tyrmistyttävä. Jäljelle jäävä puolisko maailman varallisuudesta jakautuu sekin epätasaisesti. Siitä lähes 46% on vauraimman 20% hallussa. Loput 80% ihmisistä omistaa vain 5,5% varallisuudesta. Heidän keskimääräinen varallisuutensa oli 3327 euroa aikuista kohti. Suurin syy eriarvoisuuden kasvamiselle oli Oxfamin rahoituksen mukaan rikkaiden verovälttely myös kehitysmaissa. Verovälttely kattoi peräti 30% esimerkiksi Afrikan rahallisesta varallisuudesta veroparatiiseissa, mikä tietää köyhälle mantereelle 30 miljardin euron verotulojen menetystä. Lähes 200 johtavalla monikansallisella yrityksellä on tili tai useampi veroparatiiseissa. Katsotaanpa seuraavaksi historian oppitunti. Rikkaat ja köyhät, historian oppitunti. Kyllä me voimme periä rikkauksia takaisinkin. Kysymys siis kuuluu, voiko tälle eriarvoistumiselle tehdä mitään? Yes, we can. Mutta jos raharikkaalta otetaan, mitä sanoo markkinavoima? No, katsotaanpa muutama esimerkki omasta historiasta. Vaasasuvun valtataistelu 1500-luvun lopulla ja Ruotsin suurvallan luominen olivat merkinneet aateliston vahvistumista. Pikkuhiljaa syntyi rälssi. Rikkaiden etuoikeusparatiisi rälssi on syntymäperä ja asemabonus, vapaus, jonka Ruotsin kirkko ja maallinen ylimistö aikanaan hankkivat itselleen, siis verovapaus. Kukin Ruotsin sotiva kuningas oli maksanut aateliston sotapalveluksista tai vipeistä takaisin läänittämällä heille maata ja mantuja myös Itämaasta, Ruotsin valtakunnan osasta, jota nykyään kutsutaan nimellä Suomi. Yläluokka
sai laajat maabonukset, erioikeudet, torpparioptioina, verovälttelyvapauksina ja lahjoitusmaina. Karle IX:n aikana kruunu luovutti joko lahjana tai myymällä aatelisille oikeuden kantaa talojen verot. Kreivi ja vapaaherrakunnissa aateli sai myös hallinto- ja toimivaltaa. Pian vakiintui käsitys, että luovutetut oikeudet olivat osa tilan omistusoikeutta. Talonpojalle jäi näihin perintötiloihinsa vain sukuoikeus. Sillä tarkoitettiin perinnöllistä oikeutta asua ja viljellä tilaa, mutta veroa vastaan, joka oli käytännössä yhtä suuri kuin maasta vaadittu vuokra. Verojen sijasta alettiin talonpojille teettää päivätöitä, jolloin lähestyttiin feodaalisen mallin maaorjuutta, erityisesti Etelä-Suomessa. Sitten 1600-luvun puolivälissä jo noin 2/3 Suomesta oli läänitetty aatelisille. Karle X Kustaa, joka hallitsi 1654 ja 60 vain 6 vuotta, aloitti läänityksen peruuttamisen. Hän sai 1654 säädyt suostumaan siihen, että neljännes lahjoitusmaista oli luovutettava kruunulle. Hanke jäi kuninkaan kuoleman takia kuitenkin pääosin toimeenpanematta. Iso reduktio toteutettiin vasta Karle XI Kustaan määräyksestä. Se tarkoitti rälssin aatelistolle ja papistolle läänittämällä eri erioikeuksien luotujen tilojen ja verojen palauttamista kruunulle, eli kuninkaan johtamalle valtiolle. Tämä aatelisto nimenä tarkoitti tosiasiassa virka- ja sotilassäätyä. Vuoden 1680 valtiopäivillä säädetyssä isossa reduktiomääräyksessä ylimmät säädyt hävisivät, ne luopuivat samalla valtaoikeuksistaan kuninkaan hyödyksi. Laissa 600 taalerin vuotuiset verotulot määrättiin rajaksi, minkä yli kaikkien lahjatilojen aatelisten saajien oli luovutettava lahjoitustilansa. Suomessakin peruutettiin kaikki kreivi- ja vapaaherrakunnat ja muut suuremmat läänitykset. Kruunun verotulot kasvoivat. Vuoteen 1680 mennessä oli palautettu valtiolle 1 600 000 taalarin verot ja vuoteen 1697 vielä 500 000 lisää, siis yli 2 000 000 taalaria. Kyse oli siis kruunun hankkimasta edusta aatelis- ja hengelliseltä säädyltä. Valtio otti yläluokalta. Talonpoikien asema oli edelleen huono. Vasta vuonna 1789 annetulla asetuksella myönnettiin verotalonpojille, siis köyhille, yhtä täydellinen omistusoikeus ja käyttövapaus tiluksiinsa kuin aatelisilla oli omiin rälssimaihinsa. Tästä syntyi torpparilaitos täyttämään kartanoiden työvoimatarve. Sitähän se vain oli. Venäjän alaisuudessa sitten 1892 perustettiin tilattoman väestön lainarahasto, josta annettiin kuntien välityksellä lainoja maanhankintaa varten. Rahaston 150 000 markan alkupääomaa lisättiin myöhemmin lainoja maanhankintaa varten ja keisarin kruunajaislahjana 400 000 markkaa. Kenraalikuvernööri Bobrikov kehui, kuinka keisari huolehti Suomen köyhimmästä kansanluokista, joista maan omat valtiopäivät eivät välittäneet. Lainojen avulla perustettiin koko maassa 1917 loppuun mennessä kaikkiaan 7500 viljelys- ja asuntotilaa, joiden yhteinen pinta-ala oli 147 000 hehtaaria. Pian itsenäisyyden jälkeen syntyi ajatus torppien itsenäistämisestä valtion välityksellä ja kuoletusmaksujen avulla.
Näin tapahtuikin torpparien lujan etutaistelujen jälkeen. Vuoden 1918 torpparilaki itsenäisyyden alussa merkitsi, että torpparit ja vuokramiehet saivat lunastaa vuokratilansa itselleen. Heidän asemansa parani, sillä vielä 1900-luvun alussa torpparin työpäivä oli käsittänyt 14 työ- ja 2 ruokatuntia kestäen aamu 5:stä ilta 9. Torpparilaki oli valtava maareformi ja tulon siirto vähävaraisille. Kaiken kaikkiaan eri asutusmuotojen avulla perustettiin vuosina 1892-1917 yhteensä 10 400 itsenäistä viljelys- ja asuntotilaa. Se oli tuloerojen tasaamista. Maareformi. Mutta tämä jatkui Suomessa vielä toisen maailmansodan jälkeisessä siirtoväkijärjestelyissä. Silloin muut suomalaiset luovuttivat oman osan omaisuudestaan siirtoväen asuttamista varten. Karjalasta ja rintamalta palanneet sotilaat tai kaatuneiden omaiset näet oikeutettiin saamaan valtiolta, yhteisöltä tai maanomistajalta maata, peltoa, metsää tai huoneen. Kaikki siirtolaiset saivat korvauksia. Sitten vuonna 1940 tehty maanhankintalaki saatiin aikaan ja se oli voimassa vuoteen 1958 saakka. Se tarkoitti, että Karjalan evakkoja, joita oli 410 000 ihmistä, joista 220 000 oli viljelijöitä, saivat asunnon tai maata. He saivat menetyksensä tilalle noin 140 000 maatilaa, keskikooltaan 15 hehtaaria peltoa ja 30 hehtaaria metsää. Yhteensä 2,7 miljoonaa hehtaaria maata siis vaihtoi omistajaa. Muodostettiin huikea, kaikkiaan yli 100 000 viljelys- ja asuntoviljelys- ja asuntotilaa sekä rintamamiestontteja asutuskeskukseen. Lähes 40% maasta saatiin valtion maista, loput pakkolunastamalla kuntien ja seurakuntien, yhtiöiden ja yksityisten maaomaisuutta. Vuonna 1949 säädetyn lain mukaan maansaantiin oikeutettu saattoi halutessaan saada omakotitontin asemasta myös kerrostaloasunnon, ja tästä syntyi paljon hyvää tuottanut niin sanottu aravajärjestelmä. Asuttamiseen liittyvät toimet silloin 3,7 miljoonan asukkaan maassa koskettivat liki 700 000 suomalaista. Sodan jälkeisissä vaikeissa oloissa Suomessa toteutettiin myös setelinvaihto, yllättävä rahan arvon puolittaminen. Tämä pakkolaina valtiolle vuoden 1946 aikana tapahtuneena nimettiin setelin leikkaukseksi. Se oli valtion toteuttama toimenpide ja tarkoitti liikkeellä olevan setelistön määrän vähentämistä ja valtiolle otettua pakkolainaa. Setelit määrättiin leikattavaksi kahtia, setelin vasenpuolisko toimi maksuvälineenä vastaten arvoltaan puolta alkuperäisen setelin nimellisarvosta. Setelin oikea puolisko oli luovutettava lainaksi valtiolle. Pakkolaina maksettiin takaisin kansalaisille vuonna 1949 ja siitä maksettiin korko, tosin paljon pienempi kuin tuolloin vallinnut inflaatio. Samanaikaisesti sodan jälkeen toteutettiin myös muun varallisuuden perusteellinen luetteloiminen, esimerkiksi kaikkien arvopaperien leimaus. Tässä pieni historian oppitunti, jotta huomaamme, että tehdä voi ja on tehtykin. Konsteja tulon jakamiseen on siis muuallakin kuin saavutettuja etuja puolustavassa kolmikannassa. Suomen talous syntyy nyt uudelleen. Se on pakko, mutta mitä se uudelleen syntyminen sitten voisi olla?
Ensinnäkin työn ja hyvinvoinnin välille täytyy löytyä uusi yhteys. Työssä käyvien ja hyvinvointipalveluista nauttivien välisen suhteen on pysyttävä taloudellisesti kestävällä tasolla, kuten Pekka Himanen tässä parjatussa raportissaan esitti. Hän sanoo, viime kädessä ei puhuta pelkästä rakenteellisesta, vaan myös kulttuurisesta muutoksesta. Informaatioajan hyvinvointiyhteiskunta edustaa erilaista toimintakulttuuria kuin teollisen ajan hyvinvointivaltio. Tämän pitäisi olla itsestään selvää, mutta se näyttää olevan varsin epäselvää ja epätietoista suhtautumista informaatioajan mahdollisuuksiin näkyy sote-uudistusta myöten. Tarvitaan uusi tekemisen toimintamalli, joka uudistaisi työ- ja johtamiskulttuurin ja yhdistäisi innovaatiopohjaisen tuottavuuden ja hyvinvoinnin. Olennainen asia on tietenkin työn tuottavuuden suhde hyvinvoinnista huolehtimisen tuottavuuteen. Sekään ei riitä, jos aivan liian suuri määrä ihmisiä on vanhenevassa hyvinvointiyhteiskunnassamme tekemättä työtä lainkaan ja jää varhain eläkkeelle loppuun palamisen tai työperäisen henkisen pahoinvoinnin vuoksi. Uudesta ajasta on syytä puhua nimillä, joko jälkiteollinen, tieto- tai tietämysyhteiskunta, tai onko kyseessä informaation aika, kuten Manuel Castells sanoo. Digitalisaatio tekee siitä liian teknisen, nythän ei ole kysymys koneista ja koneellistumisesta, vaan uudesta tavasta toimia. Uudessa maailmassa työntekoa arvostetaan, raatamista ei. Työssä pitää voida viihtyä, se on tutkittu asenne, tahtotila ihmisillä. Ihmiset eivät halua tehdä vanhaa teollisuustyötä. Ja sitten alkaa myös uudenlaisia asioita, kuten tämän hallituksen ykköslistalla oleva biotalous, eli alkaa biokausi. Kaikki, mikä voidaan tehdä bioraaka-aineista, myös tehdään niistä. Biomassasta tehdään pian suuri osa maailman erilaisista asioista. Jätteitä hyödynnetään jo polttoaineena Nesteen toimesta. Tähän Sipilän hallitus tähtääkin. Sen haaste olisi saada työn jalostusarvo riittävästi korkeammaksi, ettei Suomi taas jäisi vain biotalouden raaka-ainetuottajaksi laitakehitysmaamallin mukaan, jota olemme valitettavasti edustaneet hyvinkin pitkälle. Alkaa myös älykkään automaation aika, joka koskee nyt enemmän valkokaulustyötä. Robotit tulevat, autot ohjaavat itseään, stadit alkavat muuttua, lande on verkossa lähellä. Uusi aika näkyy jo esimerkiksi 3D-tulostamisessa. Tulostaa voi mitä haluaa varaosista käsitöihin ja huvilaan. Kiinassa on tehty taloja jo. Maailma irtoaa kansallisuusrajoista ja virtualisoituu samanaikaisesti. Kuitukaapelin tilalle tulee mobiilijakelu avaruudesta, joka yhdistää maailman samalla sekunnilla nettiin. Niin on pitkälle käynyt. Moni ilmiö esimerkiksi sosiaalisessa mediassa yhdistää ihmisiä jo enemmän kuin kansalliset rajat. Se on hyvä vaihtoehto, vaikka Donald Trump puhuukin rajojen suojelemisesta. Kansakunta ilman rajoja ei ole kansakunta. Mutta katsotaan synkempää puolta asioista. Huono skenaario toteuttaa jo itseään. Maalaanpa teille nyt kauhukuvan siitä, miten tapahtuu, jos kaikki menee pieleen. Eli katsotaanpa tässä kolmannen itsenäisyystaistelun strategisessa iteroinnissa kauhukuvaa, huonoa ennustetta, skenaariota. Ajatelkaapa, jos maailman väestö kasvaa yli 10 miljardin ihmisen ilman muutosta ja tasapainoa talouteen, mitä tapahtuu? Kasvihuonepäästöjä ei saada kuriin,
Ilmasto lämpenee yli 5 astetta. Se johtaa laajojen alueiden korroosioon, kuumuuteen, kuivuuteen, merenpinnan nousuun, ruoka- ja vesipulaan Afrikassa ja jopa Välimeren pohjoispuolissa Euroopan maissa. Luonnon kemikaali, ydinkatastrofit seuraavat toistaan. Yli miljardin ihmisen elinkelvottomat kotiolot palkottavat heidät liikkeelle pakoon hakemaan parempia elinolosuhteita. Toisekseen tuloerojen kasvu ja eliitin eristäytyminen jatkuu pysähtyneessä ja muutoskyvyttömässä Euroopassa, josta on tullut toisista vähät välittävä, muun maailman halveksima, älyajan aivokuollut vanhus, jos rumasti sanotaan. Epätasa-arvosta ja työn loppumista syntyvä katkeruus johtaa ääriliikkeiden vallannottoon useissa maissa ja huonossa skenaariossa viha-asetelman paluuta yhteistyön ajan sijaan. Uuskolonialistinen ja piittaamaton Eurooppa kääntää tässä mallissa selkänsä kokonaan Afrikalle ja Lähi-idälle, pahentain siten vain kansainvaellu. Valta on huomennakin keskittynyt taloudessa edelleen, Yhdysvalloissa ja maailmalla pieni ökyrikkaiden joukko, finanssimarkkinat ja sen elitistiset plutokraatit kontrolloivat lobbariarmeijoin T-kutsujen avulla politiikkaa. Sitähän me jo näemme. Taloudellinen valta on edelleen runsaan 100 ristiinomistetun monikansallisen finanssi- ja yritysjätin hallussa. Sitten skenaarion kuuluu, että Kiinassa komentaa pelokas kommunistinen puolue, sen elitistiset plutokraatit. Puolue takertuu valtaan yhä jyrkemmin valvonnan avulla ja levottomuuden lisääntyvät talouden kasvun pysähtyessä. Aluetalous pettää. Kiinassahan valtio omistaa pankit ja muut tärkeät osat maan taloudesta. Ja jos se alkaa kaatua, se ei ole domino, se on iso rysähdys. Intian sisäiset levottomuudet lisääntyvät ja vihameno Pakistanin kanssa puhkeaa konfliktiksi. Venäjä on kääntynyt sisäänpäin arvaamattomiin yllätysvetoihin ja suuntautuu uudelleen Kiinaan, Intiaan, Etelään ja kuten nyt parasta aikaa tapahtuu Lähi-itään. Vastakkainasettelu on johtanut kylmään informaatiovaluutta, vesi- ja kauppasotaan. Kaikista näistä näemme merkkejä, ei ole enää kyse skenaario. Afrikassa kuivuus ja maanviljelijän kannattamattomuus ajavat ihmiset liikkeelle miljoona määrin. Lähi-itä on edelleen kaaoksessa, sodat jatkuvat ja pakolaisten määrä kasvaa holtittomaksi, naapurimaiden kantokyky pettää ja pakolaiskansat lähtevät vaeltamaan hallitsemattomasti miljoonien määrässä. Yksinvaltaisuus on palannut arabitalvien Turkkien myötä. Sehän on totta. Terrorijärjestöt alkavat toimia maapalloisesti. Vainoharhaisuus tarttuu päättäjiin myös demokratioissa. Sitäkin olemme nähneet jo. Latinalaisen Amerikan demokratia syrjäytyy taas yksinvallaksi. Korruptio ja rikollisuus saa yliotteen uudestaan. Pahin ongelma tulevaisuudessa ja jo nyt on nuorisotyöttömyys. Ja se kasvaisi. Koko maailmassa kokonainen sukupolvi elää silloin vailla toivoa paremmasta huomisesta, synnyttäen toivottomuutta ja katkeruutta ja pohjan ääriliikkeen. Kauhukuvassa poliittinen päätöksenteko on siirtynyt lobbariarmeijoiden ja niiden taskussa olevien Euroopan unionin, maailman kauppajärjestön, maailmanpankin, Yhdysvaltain ja Euroopan keskuspankin ja maailman IMF:n kaltaisille virkamiesbyrokratioille, jotka on rekrytointi finanssilinnakkeista, kuten Goldman Sachsista käsin. Näistä ja politiikan yhä kasvavasta korporatiivisesta liitosta talouden ja ammattiliittojen kanssa syntyy tämä uuden ajan kapitalismin apparatsikki, joka ajaa omaa intressiään huomioimatta tai huomaamatta ulkopuolisen yhteiskunnan elämää. Sille sopii yhteistyö kehittyvien maiden yksinvaltiaiden kanssa, ja koska uusi eliitti hakee vain pikavoittoja, reaalitalous kutistuu ja ympäristökriisi sivuutetaan. Tästäkin valitettavasti näemme merkkejä jo.
Suomessa tämä apparaattus näkyy poliittisten avustajakuntien kasvuna, lobbarien siirtymisenä avustajakuntaan. Suunta voimistuu edelleen tämän avustajakunnan vedotessa esimerkkiin ministerien ja pääministerien Aho, Lipponen, Vanhanen, Häkämies, Haglund ja eurolobbari Katainen suruttomana siirtymisenä lobbareiksi, konsulttivaikuttamisena ja ohjauksena. Ja sitten heidän siirtymisellään silmää räpäyttämättä takaisin politiikkaan. Perinteisen kansalaisdemokratian syrjäyttävä konsulttidemokratia vaikuttaa myös korporativismin vahvan linnakkeen tämän kolmikannan kautta sekä elinkeinoelämän vahvan ja vaikuttavan lobbauksen kautta. Kolmikanta hakee edelleen, kuten nähtiin vuosina 2015 ja 2016, ensisijaisesti edelleen vain oman intressiryhmänsä, omiensa etua. Kansakunnan kokonaisetu tulee vasta sitten. Etupelaajien toimintahan on jo jähmettänyt työmarkkinoita ja vaikeuttanut yritysten toimintaa ja tehnyt eduskunnasta leimasimen sosiaalilainsäädännön ja eläkepolitiikan tapauksissa jo vuosikymmenen, ellei enemmän. Jatkan vielä huonoa skenaariota. Demokraattisen järjestyksen rinnalla toimii edelleen vahvistuva keskittyneiden elinkeinojen ja eliitin oma suljettu sivuorganisaatio, joka käyttää todellista valtaa keräten kaikkiin aateleihinkin nähden uskomattomia etuja ja korvauksia itselleen. Kansallisella parlamentilla on yhä enemmän vain muualla päätetyn vahvistajan tehtävä. Poliittiset hallitukset tekevät vallanvaihdoksesta riippumatta samaa politiikkaa uusliberalismin nimissä. Euroopan unionin talousliittovaltio on ottanut kansallisen budjettipolitiikan haltuunsa. Maailmaa ja Eurooppaa hallitsee yhä enemmän pankkikratia. 14 suurimman pankin markkinaosuus maailman virtuaalirahan tuotannosta johdannaismarkkinoilla, siis rahan tuottamisesta rahasta finanssimarkkinoilla, oli jo 2016 lähes 90%. 90%. Viisi ylikansallista suurpankkia hallitsi yli puolta maailman suurimmista markkinoista, eli valuuttakaupan käyntiä, ja siten pankkien kannattavuus ja pääomakanta pikkuhiljaa murenee. Poliittiset liikkeet ovat menettäneet fantasiatehtailussa suuret aatteen unelmansa ja päämääränsä kopioidessaan päivänpolitiikassa gallupjohdettuina toisiaan. Se on johtanut ja johtaa ääriliikkeiden kannatuksen kasvuun, vihapuheisiin, hädässä olevien vainoamiseen, tuhopolttoihin ja kansalaisten kyllästymiseen osallistumiseen. Tämä on kauhukuva. Kyllä, mutta siitä ikävä kuva, että tuo huominen on jo tänään. Ei siis ihme, jos tarjolla oleva kaksoisfantasian malli, maapalloisen jättiyritysten aristokratian surkastunut talousaate ja poliittisen byrokratian näyttämä kansalaisen paikka hallinnan kohteena on kansalaisen silmissä joutava. Tämän aikamme aristokratian fantasian vahvistuessa kansalainen kokee, että hänet on sysätty oppositioon. Itsenäisyys ihmisenä ja itsehallinto kansalaisena on mennyt. Ei ihme, että vastademokratian kansalaisoppositiot nostavat päätään. Valitettavasti vain populismin ja äärijärjestelyjen kautta. Järjen vuoksi on tullut kolmannen itsenäisyystaistelun aika. Tilanteemme on myös mahdollisuutemme, 100-vuotiaan kansakunnan valinnan paikka. Jatkuu.